Katse oikealle, vasemmalle, oikealle. Virta iskee lävitseni, kun kadun kenttä vetää minut piiriinsä. Pikaisia, määrätietoisia askelia. Katse edessä, ei turhia ajatuksia. Pian, pian, pian. Se menee taas lävitseni. Katson taakseni. Kadun vauhti on hämärtynyt pieneksi pilkuksi silmäkulmaani. Lähden kävelemään. Pyöreitä, sileitä katukiviä kenkieni läpi vasten jalan kulunutta ihoa. Miten sen pinta on aina pyöreä? Kun seison tässä ja katson minne vain, pinta kaareutuu. Melkein tukehdun, kun huomaan roikkuvani ilmassa. Onneksi repussani on valtavasti kirjoja. Ne pitävät kiinni kadussa. Ajatella, että nuo juoksevat suoraa seinää ylös nauraen. Eikö heihin vaikuta läpinäkyvät seinämät, kaareva pinta ja materiaalien läpitunkeva kosketus? Ne juoksevat ylös seinää, niin kuin rajoja ei olisi olemassa. Minä näen ne verhoina kaiken yllä, tuulena kaupungin osien välillä, valona katukivetykseltä astuessa. Rajoja, valoja, kerroksia. Toistensa yllä, sylissä, nimittäin, ehdottomina.